Eli tällä cuticle removerilla niin kannattaa käsitellä yksi kynsi kerrallaan, koska tämä imeytyy tosi nopeasti. Ja tuohon vaan kynsinauhalle ja saman tien kannattaa lähteä sitten työstämään sitä. Ja mä vaan tällä muovisella päällä tässä tökin tuota kynsinauhaa taaksepäin ja sen jälkeen sitten käydään irrottelemassa tällä terävämmällä päällä. Niin kuin näkyy, niin tästä irtoaa aika paljon. Sitten tää pitää pestä pois, ettei se jää tuohon kynnelle. Ja sitten kun se on pesty pois, niin sitten levitetään vaan kynsinauha öljy siihen. Ja tää imeytyy suhteellisen nopeasti tämä, että se oli 5 minuutissa, niin tää oli jo sitten tuosta kynsinauhalta imeytynyt. Tietenkin tässä samalla tällä voi lakata tämän koko, siis öljytä tämän koko kynnen ja kynnen alusen, että saa oikein kunnon kosteutuksen sitten samalla.